Nonni, terve moro taas. Tämmöistä vähän päivitystä, mitä tässä Kiesillä on sitten viime kerran jälkeen tehtykään. Niin Pepsi tuli kanssa vähän mukaan auttamaan tässä päivityshommissa niin sanotusti. Eli viimeisemmän videon jälkeen niin on noita peltihommia oikeastaan tehty autoon ja nyt alkaa niinku ne olemaan melko lailla hyvällä mallilla. Eli molemman puolen helmat on tehty. Vielä otan tosta vähän lisää toista videota tossa, missä näkyy tosta helman rakenteesta, mitä se tehtiin nuo nostokohdat, miten ne on tekastu. Ja päätettiin tehdä silleen tää homma, että nämä on niinku, mihin tulee nämä pukkien paikat, niin nämä on tehty 2 millin pellistä nämä kulmat tähän. Sitten tänne tommonen tukirakenne, mikä tukee sen tuohon helmaan ja sekä sitten tuonne ylöspäin. Ja mikähän tässä nyt oli tää putkeen halkaise, muistaaks Topi ulkoa? 24 ehkä. Joo, 25, joku semmonen millinen putki mikä tässä on. Ja sitten se olisi tarkoitus tehdä tosta tanko, mikä just sinne putkeen menee, niin siitä tehdään sitten niin niihin pukkeihin tehdään tangot. Eihän sinne menee hyvin paikalleen. Siinä samalla kun Topi teki helmoja, niin mä kävin hinkkailemaan sitten tosta autosta pois noita äänieristeiden liimoja. No niin, nyt tossa nämä nostokohdat tehtynä valmiiksi tuommoista kotelot tuohon molemmille sivuille. Eli tuommoista silloin se sama tukirakennus sisällä ja sitten kotelojen tässä sivulta. Ja nyt pitäisi sitten laittaa vähän loppuhelma tähän paikalleen. Niin kyllä ne siitä hyvä niistä tulisi. Enää tehdään koennostoja. Siinä se sitten olisi siltä osin valmiina. Topi teki ton kartturin puolen helmankin tossa itseälle paikalleen ja tähän pistää siihen pikkusen happomaalia pintaan, että se ei kovin voin pahasti ruostus, niin pikku putsaukset siitä. Millä säännöllä sä oikein putsaat sitä? Vähän silikonipesuaine. Okei, silikonepesuaine, selvä. Sillä putsaukset ja happomaalia pintaan ja se säilyy sitten taas siitä sitten eteenpäin. Onpa räyhetko punaiset helmat. Pitäisikö jättää oikein tän väriset silloin autoneessa? Ehdottomasti. No niin, nyt kun on tosissaankin noin kaikki äänieristöt tullut raaputeltua tästä pois, niin alkaa koittamaan sitten, että miten sais tästä nyt nämä massat, tai liimat, millä tää on ollut kiinni, niin tuossa toffeelaikalla koitin tähän. Tämähän on aika hyvä. Täältä tulee ihan niinku puhasta maalipintaa tulee tästä. Tää on hyvä kyllä tää. Tää laikka tähän käyttöön toimii ja hiton nopeasti lähtee. Nyt on tullut hinkattua kaikki noin äänieristömattojen liivat pois. Törkyähän täällä on se kanan sisällä vielä, mutta kaikki liimat on itse hinkattu nyt pois ja sisältä ja sitten myös takakontin puolelta. Ne lähti oikeasti tuolla täällä metalliharja on kyllä niinku terässä, tää oli kyllä ihan ykkönen tää homma. Ei se toffeelaikka ollutkaan hyvä sitten. Silloin varmaan voi viimeistely, mutta
Toi lähti kyllähän parhaiten tulla pois sitten. Sitten tänne takakonttiin on paikkailtu näitä paikkoja täällä. Eli enimpiä ruostekohtia tehty täältä pois. Saadaan vähän säntillisempään kuntoon tätä paikkaa. Melkein kaikki peltihommat on siis nyt tehtynä. Melkein. Sisällä olisi vielä sitten noi parit lattiareijän paikat. Mä ei oikein vielä tiedä, että hitsataanko me niitä umpeen vai pannaanko niihin liimalla laput päälle vai miten tehdään. Mutta joka tapauksessa ne olisi sitten niinku seuraavaksi siinä vuorossa. Ja musta tuntuu, että Topilla taisi ollakin noin takakontin puolet oikeastaan melko lailla sitten tehtynä siinä. Uusi perä käytiin tosissaankin tähän nyt hakemassa, eli tässä on alun perin toi 168 perä, nyt siellä on 188 perää sitten paikallaan. Ja nyt kun se on vähän pitempi se perä, niin meidän piti myös sitten hakea siihen, hommata siihen uusi kardaani sitten. Se kardaanista yritettiin tossakaan vähän sovittelemassa ja vähän sitten saada se pistettyä niin sanotusti poikki siitä liuun kohdalta. Niin se ei ollutkaan ihan sitten yksinkertaisin homma. Mutta laitan siitäkin tosta pätkän tähän, että minkälainen sen irrotustyönä sitten olikaan. Mitä Topi teet? Avaa liukua. Täällä on vähän kardaanin liuku jumis. Ei vaan nimittäin lähde. On annettu lämpöä ihan reilustikin tuossa useampaan otteeseen. Tehty kaikenlaisia kevätjuhlaliikkeitä, mutta ei ole vielä saatu lähtemään. Katsotaan. Otetaan nyt vähän lisää vielä lämpöä. Katsotaan, että saadaan me toi kardaani. Nyt olisi kuitenkin oikea kardaani. Eikö oli liian pitkä nyt. Katsotaan, että se alkaisi tällaista lähtemään. Tehdään tämmöstä rasvasoppaa tällä hetkellä. Ei sit lähtenyt lämmöllä, niin koitetaan sitten jousipuristimilla tehdä se kyllä sillä sitten Perkele. Vähän vaan mietin sen loppu. Seuraavia hommia, nyt kun saadaan nämä tehtyä alta pois, niin meillä olisi vähän aikomuksen, että jos me vaan saadaan suinkin, niin löydetään paikka ja tekijä, niin puhallettaisiin toi pohja kokonaan puhtaaksi ja päästä sitten rakentelemaan sinne noita tiettyjä korivahvikkeita, eli tonne perällehän tietenkin pitää tehdä sinne vahvikkeita ja sitten myös vahvikkeet tonne moottorikannattimille ja jotakin muuta. Ja onhan tässä nyt alettu vähän funtsimaan jo sitä, että miten me pohjapanssaria tultais kiinnittelemään tonne ja kaikkea muutakin siihen liittyen. Myöskin sitten on toi etutulipellin teko on sitten kans aiheena, että tämä aukko vetästää umpeen, että me saadaan tonne puhaltimelle saadaan kyllä sitten tulemaan
korvausilma tai ilma tulemaan tuolta kautta. Se menee kyllä sillä. Ja sitten toi, no ekukotelohan tonne jääkin, se vaan sitten varmaan, vedetäänkö se nyt liimalla vaan ruuveilla vetään kiinni sitten se sinne paikalleen. Peltihommistahan tässä toki tietenkin vielä tällä takakontin puolella on tämmönen pikkuinen reikä lattiassa, että tää pitäisi varmaan tukkia, samoin kuten tuosta sivusta tuo kotelo vetästään rälläkällä pois, vetää se niin tähän tasoon. Sitten vetää yhtenäinen peltilappu koko tuonne pohjalle. Tankkikin me puotettiin tuossa pois. Päästiin vähän näkemään, että missä kunnossa siellä on ne tankin kiinnityspannat. Ne on nyt aika hurjassa kunnossa, mutta toki ne nyt varmaan sitten uusitaan tuossa samassa. Siltä osin kun tarvii, niin uusitaan samalla sitten kun toi pohja puhalletaan, jos se saadaan puhallettua. Takakonttiin pitäisi rakentaa vielä sitten tuohon takaiskareiden väliin ja myös sitten tuonne perään kannakkeita, niin aletaan rakentaa tänne ristikkorakenne ja tästä sitten pohjasta läpi nuo, niin saadaan vähän jäykistettyä sitten rakennetta sitä kautta lisää. Meillä on vielä vähän auki, että minkä verran noista korivahvikkeista tilataan valmiina palasina ja mitä sitten tehdään itse. Varmaan niiltä osin, mitä itse pystytään helposti tekemään, niin tehdään ne itse sitten, kun kuitenkin tuosta pitää purkaa pohjasta kaikki rojut pois, napurungot pois ja tälleen, niin sieltä on sitten helppo sinne sitten käpistellä paikalleen, mutta siellä oli muutamia semmoisia aika vekkulin näköisiä palasia, että voi olla, että niitä ei käy itse edes tekemäänkään, vaan helpommalla pääsee, kun tilaa sitten valmiit vahvikkeet ja pannaan ne sitten sinne paikalle. Sittenhän meillä on tällä hetkellä täällä sisällä tämmöiset aikamoiset johtoniput, mistä nyt on varmaankin hyvinkin pitkälti on paljon semmoisia johtajia, mitä ikinä ei tulla tarvittamaan, niin ne tullaan käymään myös tässä tulevaisuudessa läpi. Pannaan vähän virrat autoon ja katsotaan sitten, että mitä missäkin on. Ja toki sitten mitä tässä nyt samalla sitten, kun tonne pohjan puolelle mennään hommiin, niin vetästään myös samalla sitten noin polttoainelinjat. Vetästään tuolta eestä tonne tankille ja tosta pannaan ne läpi. Samoin kuten sitten myös jarruputket tullaan vetämään sisäkautta tonne taakse ja aletaan miettimään paikkaa sitten käsijarrullekin, että mihin se tultaisiin sitten laittamaan. Tuossa täällä moottoritilassa vielä purettavaa pois ja nopea ohjaus pitäisi jostakin löytää. Eli hei, jos sulla on halvalla olisi myynnissä nopea ohjaus meille tähän autoon, niin otahan yhteyttä. Laita vaikka kommentteihin viesti, tai kommentti, niin päästään hieromaan kauppaa sitten siitä. Ja sitten toki pitää laittaa pedalboxia ja sun muuta tämmöistä. Niin, ja jäi sanomatta, että kyllähän meillä tulee sitten vielä nämä etuiskareiden yläpäät, niin niiden vahvikkeet tullaan tässä tietenkin tekemään samalla sitten, kun noita koria vahvistellaan tässä. Joo, tässä kun katselet näitä meidän videoita, niin jos tulee semmoista mieleen, että ei pojat sitä hommaa näin tehdä, niin käyhän laittaa vaikka kommenttia, että miten joku asia pitäisi tehdä toisin. Kun ei ole kuitenkaan olla ammattilaisia tässä, vaan pyritään niin parhaamme mukaan tekemään tätä asiaa. Sitten kuten uskomme, että se pitäisi tehdä näin. Ja jos tämmöinen räpellys kiinnostaa, niin ei muuta kuin tuosta alhaalta kanavaa tilaukseen, ja jos video oli hyvä, niin paina peukkuu ylöspäin. Jos ei, paina peukkuu alaspäin. Mutta kiva, kun katsot kuitenkin tämän videon, ja nähdään taas seuraavan parissa. Se on moro. Hei, Peps, istu. Yes.